Meitä on sunnuntai-ilta jo, kello on tuossa vaille 9 ja kohta ruppen kassailemaan vasta videota. Tältä päivällä tänään kävin tosiaan Kiuruveellä tuossa pyörähtämässä ja kävin sitten sedän luona. Elikkä tämä videon nimi on nyt Pärekkorimies ja se Pärekkorimies on minun setä ja sitä kävin kuvailemassa tänne ja minun sedästä on tehty 2 dokumenttia aikoinaan. Ja ne tullaan nyt jossain vaiheessa Yleltä uusintana, pitäisi tulla. Ja ne on nimellä just Pärekkorimies ja ne tosiaan teki sitä dokumentin, kun se on vähän erikoinen kaveri monellekin tavalla, että ensinnäkin se on nuuka, se on tituleerattu Suomen nuukimmas miehes ja muuten niin semmonen aika mielenkiintoinen persona nuukkuvan suhteen ja monen munkin asian suhteen. Elikkä tämän pätkän jälkeen siellä tullut sitten jossain vaiheessa tätä videota nyt sitä Pärekkorimiestä ja minähän sitä joskus puhuin nyt, että minäkään sitä vielä kuvaamassa ja näin ja ei mitään. Aurinkoinen sunnuntai ilma. Aurinkoinen sunnuntai päivä ja tää lähtee käymään tuossa Kiuruveellä ja käymään mökillä pyörähtämässä ja eilen oli tosiaan se miitti ja Hyvää miitti oli kyllä, että kaikin puolin. Paljon oli porukkata ja näin poispäin. Ja Kajaanissa tullaan varmaan tuossa ennen joulua vokkeva uudemmanne kerran, että tarroja ja ensi kerran voi hommata sitten muutaman lippiksen niin jakkoon sitten. Tai ei nyt kaikille tietenkään, että muutama ja näin pois. Mikäs pitun puisto menninkäinen sinä oot? Haasta ukko vittu. Mikähän vähe se kuule tämä on? Enpä kuule äkkiseltään tiedä mikä tämä on. Tiedättekö joku mikä vehde tämä on? Mikä on tämä laitos? Onko se pontikankeitto pannu? Onko se pontikankeitto tuo... Pontikankeitto yksikkö? Säätänä. Täällä sitä maalla ollu. Maalla on hyvä olla. Linnut laulaa ja aurinko paistaa. Tuohon niitylle vois mennä vaikka ja nussia. Niin, vois kuule nussia kuule ihan rahassa tuossa niitylle ja kukka ei sanois juuta eikä jaata. Luonnon linnut vain kahtos, kun persen vilikkas tuolla heinikossa. Ja siellä se persen vilikka ja pillu lätissä. Tuumis harakka tuolla oksalla. Mutta muutpa sitä ei tietäisikään sitten mitään. Ei täällä ole muita, saatana. Täällä ole mitään kyrpiä täällä. Siellä ei kuule kyrpiä oo. Lähimailakka. Sä? En tiiä. Siitä saatana vähän kuohittaa paskoja pois. Valehtelua, en mukaan filmoa. No kun kato nyt. Kyllä se vaan... Kylläkö tuossa se valo... Minäpä tiiän mukaamas, että nyt noettu... Että mukaako filmoa? Niin. Kyllä, minä filmoa. Siellä sitä muualla ollaan. Minä olen saatanan pilluprofessori. Minä olen se kuuluisa pilluprofessori tätä Savosta. No, siellä on tämmönen mersupussi. Mikäs tämä oli? Entinen yleisradio äänimisauto. Sen jälkeen aina Samuliinilla ollut. Entinen yleisradio äänitysaato. Ja aina Samuliinin keikka-aato. Oliko niitä ostanut 6, kun niitä oli yleensä. Minkähän ikäinen tämä? 64 vuotta.
64. Siinä on tuolla takana on saana ja saana on rakennettu sinne ja tuota sedän luona on käymässä pärekorimiehen luo. Tituleerattu Suomen nuukimmas miehes, tämä mies joka täällä asuu. Tämä mersupussi oli ennen niin minun isällä. Tällä käytiin aina Ruotsissa mehtätöissä. Mehtätöissä ja tuota siinä on saana rakennettu tuonne perre ja ennen siinä oli kaikki keittiöt ja tuommoiset ja siinä asuttiin sen siellä korvessa ja tässä korvessa asuttiin tässä pussissa sitten. Siellä ainakin iso tuo mersun merkki. Kunnon mersun logo. Pärekorimiehen luona ollaan. Siinä on pärekorimiehen aato. Tämmösiä koria tekee tosiaan. No se tää. Pärekorimies tekee tämmösiä. Niin. Se on vanha. Se on tuota niin. Ainakin 15 vuoden. Se voi olla siinä 16-17 vuoden vanha kori. Mutta se on mennyt siellä rikki tuota. Tuosta. Mitenkäs sinä tiedät näitä koreja? Että? Ihan tuolla esiteen pohja ja sitten nämä taidon nämä väreet ja sitten tuota rupeen tekemään. Tuossa mulla on päreet. Tästä nipusta, niin. No tästä tulee, tästä jääkin vielä yhden korin. Tässä jääkin. Tuommoisesta nipusta tulee kuori. Vähän ei tarvitse ihan niin kattaa. Tästä tulee yksi kuori. Siitä tulee yksi kuori. Tämä 20 minuuttia. Siinä se mies ajoi silloin. Nähän siinä kerron siinä pärekorimies ohjelmassa siitä pariskunnasta. Ne ajoi oijaan siinä minun tiellä. Ja nyt kun se kävi, se sama pariskunta kävi täällä, niin se oli Pyhäjärville heille antanut haastatteluja ja sanonut, että hän toistakymmentä vuotta sitten osti korin täältä Pyhäjärveltä yhdeltä erakolta. Mm. Erakolta sanoi ostaneen korin. Ja. Minä puhuin heti, kun minä näin ja muistin, että se tarkoitti sitä korin just, minkä se minulta kävi ostamaan. Niin. Yksi asuvalta erakolta kävi ostamaan korin täältä. Tämä on tosiaan. Paljonko aina maksaa tuommoinen, kun sinä tiedät? No näissä torihinnata näissä. Minä olen pyrin ottamaan, jos mä teen tämmöisen puolet torihinnasta. Niin. Tuollaisesta. Tämän kokoinen on 30 senttiä näin päin. Tämä on näin päin 24 ja 23 päin. Monen kanssa saa tehdä tätä lujaa rippaa. Mm. Kato tässäkin, niin kori on tuolta mennyt rikkiltä nurkasta toista kymmenessä vuodessa, mutta ripa on ei mennyt. Ne ripaa ei ole mennyt miksi. Ja tässä on tuota, tämä osa pitää osata tehdä sillä lailla, että tämä ei ole liian. Eli tässä jos vielä liian äkkiä tämä yhteen ja tämä on liian korkea, niin se rupeaa tästä katkeamaan. Mm. Ja sitten jos tämä on liian matala, niin rupeaa sitten katkeamaan täältä näin. Tuo on täällä oikeassa suhteessa. Tästä, niin tämä, tästä kun lasketaan tämä, niin tämä pitää olla tämmöinen puolikorkea. Ja tällä saa sitten tosiaan näillä, niin miten korkeaksi halutaan, niin silloin kannattaa nostaa sen näillä henkseleillä. Näillä. Niin. Tänne. Ja sitten tuoda tästä. Ja sitten jos tämä halutaan matalamman, niin sitten tekee tämä henkselin lyhyemmän ja tekee taas näin. Mistä se tehdään turipaas? Koivun vitaasta. Tämä tehdään männystä käsin kiskotaan nämä värmiin ja tämä tehdään koivu. Kahdesta. Tähän pitää olla vähän semmoinen 2-metrisiä koivuvisoja. Tuossa on tuo tyvipää. Tässä on tyvipää otettu tuonne. Mm. Ja täällä on tyvipää. Kahdesta vitasta. Tuolta pannaan toinen ja toinen pannaan niin kuin vastakkain kuo. Sitten punotaan. Niin. Ja kursseja pitää nyt. Joo. Oppikaa tuota miten helposti. Sanottaa nyt tavallinen pulli ja ne. Riippuu vähän sen motivaatiosta, kuinka on innokas oppimaan, niin toista niin. Oppii hyvin joutuminen. Ne oppii joutuminen, jonka kotona on isä tehnyt tai jonkun mikä ovat nähneet tekevän jonkun. Esimerkiksi jos on isä tehnyt, yksi mies tuolla ei itse ollut koskaan nykinytkään niin. Mutta oli nähnyt, kun isä oli tehnyt, niin sillä oli jotenkin tuolla niin se on jäänyt pian. Niin, oli jäänyt.
Näitä sinä se yhden, eikö se siinä dokumentissa näkynyt, se, etkö sä tehnyt semmoisen peitti tai sängyn, mikä se oli, riippuu semmoinen? Joo, se oli niin kuin näistä päreistä, se oli noin 190 senttiä pitkä ja noin metrin leveä päältä. Tai se oli pohjasta, oli siellä 80 senttiä, niin patio, että sopii sinne. Niin. Ja sitten panin kuuella tuolta narulla panin sen orteen ja minä siinä nukuin ja kiikuttelin. Niin. Niin Perökkorimies on asunut tuolla Kanadassa. Kauanko sinä, Veikko, asut Kanadassa? Vähän yli 4 vuotta. 4 vuotta 2 kuukautta. Ne olivat isossa metässä siellä. Niin, sinä olit isossa metässä töissä. Ne on ne puut vähän isompia siellä kuin tiellä. Mutta näytti sieltä edestä päin sitä kuvaa, niin ukko nousi siinä, niin kävi puottamassa latvan 60 metristä. Mm. Niin 60 mailin päässä siinä, missä minä olin, niin oli tämä ohjelma. Jaa. 60 mailia oli siihen. Ja tietysti mä tunsin heti, kun se siinä puhui niistä paikoista, kun ne lähti jotain varaosia ostamaan, että siellähän se paikka on. 60 mailia oli siitä, mistä minä olin töissä. Joo. Camberwell pohjoispuolella olin minä ja se oli siinä eteläpuolella sitten Camberwell. Oli tämä ohjelma tuli. Oliko siihen aikaan Kanadassa paljon suomalaisia? On, ne on. Ne yhdyskunnat ja nämä suomalaiset on enimmäkseen tuossa keski. Ontariossa, niin Thunder Bayissa, Thunder Bay alueella, mutta ei Vancouveriin, eikä siellä ollut. Sen takia mulla kielikin kehittyi siellä joutuminen. Veikkohan osuu englannin. Mitäs kaikkea kieliä sen Veikko osuu? No englanti mulla paras vieras kieli on, mutta kyllä tuota ruotsilla nyt pärjään. Silloin kun tuli ihan jyväväistä kieltä, osaa ruotsista ja espanjaa on osaa ruotsia. Espanja ja... Sitten on niitä alkeita lukenut kyllä niin monesta muustakin kielestä. Mutta tuota, että sillä lailla, että jos johonkin monissa niihin maihin asumaan, niin saisi sitten niin kuin hyvää alakuvaisia. Niin. Esimerkiksi kun tuo Italia ja Portugali ja Viro, nämä kielet, että niistä on lukenut. Italian kielen luulisi olevan tuossa vaikea. Italian kieli on siinä mielessä helpompaa, että se suurin piirtein lausutaan, miten se kirjoittaa. Espanjan kielikin on paljon helpompi kuin englannin, että siinä on 30% sanoista ihan niin kuin suomessa kirjoitettu. Joo. Mutta englannin kielessä on 5%. Nuo suljetut tavut on, missä on milk ja silk ja tämmöiset, niin ne on just niin, miten ne kirjoitetaan. Mm. Nämä toi auton siellä ja ainut auto, mikä mulla on ollut, niin uutena ostettu, niin siellä se, mikä ostettu. Minkä sinä ostit? Ford Galaxy. 500 kolme. Joo. Sillähän minä ajoin sitten tuonne Montrealiin ajoin ja sieltä laivaa ja sitten Osloon tuli ja sieltä Oslosta ajoin sitten koppiin. Joo. Kyllä se oli näyttävän näköinen auto. Paljonko maksoi Kanadassa se? Sen listahinta oli 4600, olikohan se 90 vielä siinä päälle, dollareissa, Kanadan dollareissa. Mm. Ja sitten se oli se hinta laski sillä lailla, että se tulee edellisen vuoden lokakuulla tulee markkinoille. Mm. Niin tämäkin oli, sitten kun minä ostin sen niin seuraavan vuoden, minkä vuoden mallin se oli, niin minä ostin sen toukokuulla. Ja se hinta oli jo laskenut, minä olin 15% ainakin. Joo. Se laskee sitä mukaan se hinta, kun lähemmäksi lähestyy se uuden mallin tuloa silloin lokakuulla. Niin. Veikollahan on kanssa, niin sullahan on yleisesti, että niin maantiedossa, niin sinähän olet hyvä. Minä yritin käydä sitä kansakoulua silloin lapsena, niin minulle on annettu muutakaan kirjaa, uskontokirjaa, annettu maantietokirjaa, ja kunta on köyhä, ei ole kuulemma kirjoja kaikille. Tällä, että kun minä saan joskus rahaa ja minä ostan kirjoja, niin minä kyllä laitan maantietokirjaa, ja minä opiskelen tuomaan. Niin. Ja minä opiskellut sen. Sinä olet sitten opiskellut sen kulman. Niin. Jos se opettaja eläisi vielä, niin... Sinähän Veikka mulle kerran opetit ne muat. Sinähän mulle opetit kerran ne muat, missä oliko se, että... Jos on vähän yli 10 miljoonaa asukasta Euroopassa. Niin luettelepa sen. Muistatko mitä... Kreikka. No siinä on Belgia, siinä on ja siinä on tämä Serbia. Ja... No siinä on vuodessa mennä lähden 11 miljoonaa. Niitä on siinä 11 on. Niin minä opiskelin sitä maantietoa ja kyllä minä sen olen opiskellut aika hyvin. Sitten tuossa minä... Etkö sinä tiennyt sanottaa, niin
melkein joka valtion rahayksikön ja... No niitä ne pitäisi aina sillä tavalla, että tässä kerran voisi käydä aina läpi ne. Sillä on, niin kyllä mä niin suurin piirtein kaikki osa. Ne asukasluvut. Joo, ja sitten nuo pääkaupungit. Kerran kysyi multa joku, ne oli hyvin voitonriemullisen näköisiä, kysyi nuoret, ne oli siellä koululaisia, isoja koululaisia. Ja niillä oli kyllä kirja niitä käsiä, ne kahtelivat siihen jokaisella. Ja sanoppa, mikä on Kapverden pääkaupunki, mutta ja olet sen näköisiä, että nyt et tiedä. Niin. Ja tosin minä kyllä pikkusen siinä, kun minä tiitti kaksi valtiota, otin siinä, että se on jomman kumman. Ja, mutta minä sitten kysyin helpotusta sen verran. Minä sanoin, että onko naisen nimi tai tytön nimi siinä pääkaupungissa niin kuin loppuosassa? On. Minä sanoin, silloin se on Praia. Eli Raija-nimi on tulee siihen, mutta P vaan pannaan se Raija eteen, niin se on Praia. Praia. Sen minä sanoin siinä heti, että no se on se entinen Portugalin alusmaa on itsenäistynyt joskus 60-luvulla, mutta Portugalin alusmaa on ja noin 4000 neliökilometriä on pinta-alaa. Sano niin on, 4030 neliökilometriä. Tämä oli kyllä jäljellä, tiesi mistä vasta on kysymys. Afrikkaan kuuluu, mutta se on Afrikan rannikolla. Mitenkä se vaikka sitten, kun sinä siinä Pärekkorimiesen ohjelma kun tuli, niin sinähän piti siinä aika tarkkoa kirjanpittoa, niin kuin tulosta ja menöistä ja näin, niin onko nykyään vielä? Kyllä mä pian kaikkea. Silloin mulla oli elukoita siinä ja mulla oli semmoinen yhteys. Ja se oli markka-aika. Niin, markka-aika oli silloin. Mulla oli semmoinen yhteys, menot oli silloin. Mä muistankin se paljonko oli mennyt sitä päivää kohti sinne menot. Niin. 12 markkaa 80 penniä. Oli päivä. Niin meni kesken, mutta minähän siihen jatkaa heti, että mutta meitähän onkin 17 suuta. Mä luettelen siinä ne 13 kania ja kukkoja, kanaa ja ne oli meidän yhteensä. Niin, siinä oli vielä elukattin lasku. Niin, siinä oli ne 13 kania. Siinä oli ja sitten oli näitä muita elukoita. Kukkoja, kanaa, kaksi kannaa ja kukkoa. Sitten muutamia lampaita oli siinä. Kyllä. Mutta kania oli kaikkia. Siinähän ne hyppii pöydällä. Ne. Niin. Sitä ihmettely monet, kun minä kerron tämmöisen jutun, että kun ne kanit teki siihen pöydälle niitä papahanoita ja muutama yksi kani kusiikin. Pöydällä leppyjä paistoi. Selin, en minä huomannut, että minä selin paistoin niihin. Niin. Huomasin, että lätäkkö on kusta pöydällä ja papahanoita yli. Niin. Niin minä sitten sen luuttusin siitä sen pissan pois ja sanon sitten, että nämä papanathan minä otan kaikki talteen ja tuossa hellolla kuivaan nämä ja panen pikku pussiin ja minä myön kaikki nämä pippuriin. Niin. Mä menen kaikki kummille kiville. Joku sanoi, että on ihan tosiaan, kun sinä myöt, niin mä otin kaikilla, millä raha lähti. Mitenkä se on sitten nyt kun euroaika on, niin paljonko sulla on nyt, mitenkä, ootko laskenut kuukkaustuloja vai paljonko kuukkavaisen mennä suunnilleen euroaika? No ei mene kyllä hyvin paljon maailmaa. No menot on kyllä ihan minimissä. Mutta kyllä se siellä... Se on ehkä päivää kohti. Kyllä se siellä 2,5 euroa se on. Kyllä se menee. 2,5 euroa. Mutta ei se kyllä ole paljon. Jos mietittä, niin... Minä syön paljon salaattia. Sanotte, että tavallinen suomalainen, niin kyllähän niillä keskimäärin sanottaa mennä kuukkaavassa se 300-400 ruokaa. Menee kyllä jossain. Ja kyllä tuolla, jotka sitten sillä lailla ostavat paljon ruokaa, että niistä jää sitten paljon yli ja menee pirnaan. Niin. Sillä lailla menee paljon. Mutta minä syön paljon nokkosia näin kesällä. Nokkos. Se kuuluu ihan minun ruokavalioon. Nokko. Niin. Joo. Nokkosessa on semmoisia aineita, että ihmisiä pitää saada. No niin. Joo, ilo poi. Sunnuntaihin pitää olla aina loppukevennys, kun tämmönen kaveri tuli pihaan. Niin. Noi. Alo, noi. Tämmösiä miehiä teillä pihassa käypi. Keinoja on versoja. Niin joo. Oi. Haluatko vielä sanoa lopputerveiset katsojille? Kaikille naisille, että eikö vaan iskekkeen vaan kiinni, saatana, että mitä haluatte tuossa. Niin.
Näytte vähän roppaa. Siinä on roppaa miehillä. Siinä on roppaa miehillä, kuule. On vähän reenattu. On. On siinä näköjään reenattu.